Tässä Emi Kuperinen Häkkiradio täältä Turusta Cage27. Mulla on Juha Saarin, joka hävisi tiukan matsin Cyril Askrille. Heti tähän alkuun, mitkä on miehen fiilikset nyt? No ihan hyvät fiilikset, että ei mulla niinku mitään kummempaa ja hampaankolossa. No, ottelu oli tosi viihdyttävä, siinä lyötiin kyllä miestä oikein huolella. Olitko yllättynyt, että kaveri otti sun iskut niinkin hyvin vastaan? No en itse asiassa ollut, että me huomasin se edellisistä matseista, että on kovapäinen jätkä ja mulla on ennenkin ollut tällaisia vastustajia, että ei ihan pienesti paha, että en kyllä yllättynyt yhtään. No mitäs oma kestävyys, olitko? Sieltä tuli aika paljon iskuja vastaan, niin tuntuiko missään vaiheessa nyt tulee aika kovin? No kyllähän siellä välillä helis, mutta se kuuluu asiaan. No hei, tää oli pitkästä aikaa, sulla oli, jos en ihan väärin ymmärtänyt, niin 2 vuotta taukoa viime matsista, niin tuntuiko se tuolla kehässä? Ei itse asiassa, tai tuntui niin kuin on edellistenkin taukojen jälkeen tuntunut, että ei ollut siinä mielessä mitään erilaista. No mites tuota, nyt valitettavasti tappio tuli tässä paluumatsissa, niin mitä nyt seuraavaksi? No nyt niin kuin hommat jäi tähän, että tämä oli niin kuin viimeinen matsi, minkä ottelin. Okei, ja tämä päätös, johtuiko se ihan, oliko se aiemmin päätetty jo, vai oliko sitä matsin nyt se, mikä johti tähän päätökseen? Siis itse asiassa oli päätetty jo silloin ennen sitä edellistä comebackia, eli silloin me mietin jo, että jos mulla ikinä tulee se fiilis matsissa, että mie niin kun, tai tulee mieleen, että mitä mie täältä teen, niin sit se on niin kun siinä. Ja nyt sit se fiilis tuli? Joo, nyt se tuli, että en ota vastustaa mitään pois, että kyllä mä niin kun taistelin, että ei siinä mitään, mutta tuli vaan sellainen fiilis ja oli vähän ennenkin jo, että mitä me täältä, että voimme tehdä jotain muutakin. Ja, niin sen me on päättänyt aikaisemmin, että jos sellainen tunne tulee, niin sitten oli hommat siinä. No sä siirryt nyt ottelemisesta pois, mutta jääkö kokonaan laji pois? Pysyykö sä treenaamassa tai? No emme usko, että kyllä me kumminkin tykkään niin kuin auttaa noita jätkiä sen mukaan kun kelpaa, niin emme usko, että se kokonaan pois jää. Kiitoksia. Nyt tää oli, mun mielestä oli tosi viihdyttävä matsi. Oli niin kuin ilo nähdä sun comeback. Tää oli ensimmäinen kerta, kun mä itse saan sua haastatella. Ja kiitoksia. No kiitos. Kiitos itsellesikin. Hei, haluatko sä lähettää vielä katsojille jonkunlaisia terveisiä? Tää on nyt tossa miehen niin kuin on eläkkeelle jääminen, niin haluatko sä lähettää faneille jonkunlaisia terveisiä? No kiitos tietysti kaikille, ketkä on ikinä kattonut matseja. Että mukavaa nähdä, että tää homma on koko ajan nousus ja jatketaan samaa tyyliä.